Yläkoulun puolella tutustuttiin jo orgaanisten, eli hiiltä sisältävien molekyylien nimeämiseen. Tehdään tässä osassa yhteenveto-opitusta ja otetaan käyttöön pari uutta nimeämissääntöä. Aloitetaan hiilivedyistä. Tässä on 4 hiiltä sisältävä alkaani, eli butaani. Kun hiiliketjussa on kaksoissidos, saa molekyyli eenipäätteen. Tässä 2 buteeni. Kaksoissidoksen paikka ketjussa ilmaistaan numerolla. Joskus nimi voi olla myös but-2-eeni. Molempia tapoja voidaan käyttää. Kun hiiliketjussa on kolmoissidos, saa molekyyli y-päätteen. Tässä 1 butyyni tai but-1-yyni. Muistetaan vielä, että numeron pitää olla mahdollisimman pieni. Ei siis ole olemassa 3 butyyniä, vaan 1 butyyni. Hiiliketjuun voi liittyä myös muita ryhmiä ja hiiliketju voi haaroittua. Tällaisia hiiliketjuun liittyviä ryhmiä kutsutaan substituenteiksi. Tässä tyypillisiä substituentteja. Metyylietyylikloori ja bromi esimerkiksi. Tässä esimerkissä kloori on kiinnittynyt hiiliketjuun. Yhdisten nimi on 2-kloori-butaani. Kloorin paikka hiiliketjussa ilmoitetaan siis numerolla. Samaan hiileen voi liittyä myös useampi substituentti. Kuvassa olevan yhdisten nimi on 1,1-di-bromi-etaani. Jos substituentteja on enemmän kuin 1, ilmoitetaan määrä etuliitteellä. Tässä molekyylissä on 2 bromia, mikä ilmaistaan etuliitteellä di. 3 on tri ja 4 on tetra. Tämän lisäksi substituentit kirjoitetaan aakkosjärjestyksessä. Bromi tulee siis ennen klooria. Tämän yhdisten nimi onkin 1,3-dibromi-1-klooripropaani. Rengasrakenteisten hiilivetyjen nimet alkavat sykloetuliitteellä. Tässä syklopropaani. Poikkeuksen rengasrakenteisissa hiilivedyissä aiheuttaa bentseenirengas. Tässä 1,3-dimetyylibentseeni. Hiiliketjuun voi liittyä myös erilaisia funktionaalisia ryhmiä. Funktionaalinen ryhmä määrää pääasiallisesti, minkälaisia ominaisuuksia molekyylillä on. Tässä esimerkiksi 2 propanoli. Molekyylissä OH-ryhmä on funktionaalinen ryhmä. Kyseessä on siis alkoholi.